Vaihto 1-0. Vaihto 1-2. Vaihto 3-2. Vaihto tasan 3. Vaihto 4-5. Vaihto 6-4. Vaihto 5-7. Tallet pallo 6-7 tasapuoli.
vaihto 8-6. Oli oikein. 9-6. Vaihto 10-7 eräpallo. Toinen erä. Tero syöttää. 0-0. Vaihto 1-1. Yksi, yksi.
1-1. Ei, sori. 1-0. Väärä merkki. Kun mä kuulen, mitä sä sanot. Vaihto 1-2. Piste 2-2. Vaihto 3-2. Vaihto. Sä löit. Toi on ihan sama tilanne kuin se äsken. Mä olin lyömässä tänä sun tuon lyöntiä, mutta en mä ajattelut sille mitään, mä olin aloittanut lyömässä. Se on ihan sama tilanne, mitä sanoin. 4-2, led, pallo, vasen. Vaihto 3-4.
Vaihto 5-3. Stroke, vaihto 4-5. Piste, 5-5. Vasen puoli. Vaihto, 6-5. Tasan 6. Pelataan letpallo. Tasan 6 oikea puoli. Vasen. Kahdeksan 6. Yhdeksän, 6, vasen. Kuusi oikealta eräpallo. Eräterolla 11.6 ja 90 sekuntia.
sekunti. Aika. Erät on Terolla 2-0, pelataan kolmas erä. Tero syöttää 0-0. Pallo 1-0 vasen. Vaihto tasan 1. Kolme yksi. Vaihto 2-3. Vasen tasan 3. Vaihto 4-3. Thank you.
voitto 5-3. 4-5-4. Tasa 5. Vaihto tasa 6. 7-6 vasen puoli. Mikä se oli? Stroke. Vaihto 7-7. Vaihto 8-7. Ei voi olla piste. Eikö perustilanne ole se, että sun pitää olla pois edestä silloin, kun toinen lyö? Se on piste. 9-7 vasen puoli. Vasemmalta Tero. Vaihto 8-9. Tasa 9, vasen puoli. Ottelupallo. Nyt väännään.
Erät erolla 11-9, ottelu 3-0.